Seuraavana olisi ohjelmassa karan putsaus ja tasottelu. Eli ensiksi tästä olisi tarkoitus vetää liimajämät, mitä kaikkea mujuu tässä nyt onkaan, niin ensin käsin kevyesti karkealla paperilla ja sen jälkeen timanttilevyllä tasoitella tuo kara mahdollisimman sileäksi. Riittää oikeastaan, että reunat on samassa tasossa, että jos jotain pientä koloa on, niin sinne vaan liima tarttuu tietty paremmin sitten. Jos olisi syvempiä koloja, niin tämä voisi vaikka valaa sitten epoksin siihen päälle, täyttää ne kolot ja hioa sitten tasaiseksi. Lähdetään verstaalle taas. Tässä vaiheessa riittää ihan vaan käsissään pitäen. Alkaa reuna vähän kiillottuakin jo heti. Joo. Tää ei ole kyllä kovinkaan pahalla lommolla, että sitä voi melkein varmaan timantilla vetää ihan täysinkin sileäksi. Jatketaan vielä. Eiköhän se puoli ollut siinä ja varovaisempi tuon terän kanssa. No, puhdistuu sekin. No, eiköhän se siirrytä vaan timantille. Noin, siinä on 400 levy. Tää nyt tuskin montaa pyyhkäisyä vaatii. No kyllä tässä vähän näköjään töitäkin saa tehdä. Sen verran on toinen puoli keskeltä kohollaan ja niin sanotusti reunoilta vajonnut, että
kyllä tässä nyt kuitenkin huijataan ja käydään vetäis koneella nopsaa. Kuitenkin parempi aloittaa aina köykäisemmillä metodeilla, ettei tule vahingossa tuhottua herkkiä vehkeitä. Noin, nyt alkaisi kara olla niin valmis kuin se nyt vaan oikeastaan voi olla. Tänne jäi vähän tällaista ihan pientä matalampaa. Samoin kuin tänne keskelle, se ei haittaa. Siihen tulee kuitenkin liima väliin, tilkitään sillä. Seuraava osa olisikin sitten valkata ja valmistella puuosat.